Summarum.fi on suosittu kotimainen vaihtoehto sinulle silloin, kun haluat löytää lainaa edullisemmalla korolla. Summarum kilpailuttaa lainat ilmaiseksi puolestasi. Tällä videolla tutustumme tarkemmin siihen, miten Summarum.fi lainan kilpailutus toimii. Kun laitat pankit kilpailemaan sinusta, sinä saat edullisemman lainan. Lainojen kilpailuttaminen kannattaa aina, olipa sitten kyseessä pieni tai suurempi laina. Jopa pienikin ero koroissa voi olla suuri säästö kokonaiskustannuksissa. Kauttamme voit myös kilpailuttaa nykyisen olemassa olevan lainan uudelleen. Kilpailutus on aina ilmaista, eikä sido hyväksymään lainatarjouksia. Voit siis käyttää palveluamme vain katsoaksesi, mistä voisit saada lainaa ja millaisilla koroilla. Näin lainojen kilpailutus toimii Summarumilla. Täytä helppo lainahakemus, se vie vain muutaman minuutin. Me välitämme lainahakemuksen jopa yli 20 eri pankille ja lainanantajalle, jotka kilpailevat sinusta asiakkaana. Vastaanota ja vertaile lainatarjouksia. Saat ensimmäiset lainatarjoukset jopa parissa minuutissa. Tarjoukset ovat aina esitetty selkeästi ilman piilokuluja. Valitse sinulle sopivin laina ja siirry hyväksymään lainatarjous pankin omassa verkkopalvelussa. Tämän jälkeen rahat maksetaan usein jopa heti tilillesi. Mikäli et löytänyt sopivaa lainaa, sinun ei tarvitse hyväksyä yhtään tarjousta. Jopa 70% lainanhakijoista saa kauttamme vähintään yhden lainatarjouksen, mutta parhaimmillaan voit saada jopa yli 10 tarjousta vain yhdellä hakemuksella. Yleisin syy hakea lainaa Summarumilla on useiden pienten lainojen, osamaksujen tai muiden velkojen yhdistäminen yhdeksi edullisemmaksi yhdistelylainaksi. Toiseksi suosituin lainatuote on vakuudeton kulutusluotto, jonka käyttötarkoituksen voit itse päättää. Seuraavaksi yleisimpiä lainojen käyttötarkoituksia ovat uuden auton hankinta ja kodin erilaiset remontit. Jokainen haettu laina on erilainen. Summarumin kautta voi kilpailuttaa ja hakea lainaa 500 eurosta jopa 70 000 euroon asti. Lainasummat liikkuvat kuitenkin yleensä alle 10 000 eurossa, ethän koskaan lainaa enempää kuin oikeasti tarvitset. Tiesitkö, että Suomessa toimii useita ulkomaalaisia pankkeja, jotka tavoitat myös kätevästi Summarumin avulla? Palvelussamme on mukana useita virolaisia, ruotsalaisia ja norjalaisia pankkeja sekä muutamia yksittäisiä pankkeja esimerkiksi Espanjasta, Liettuasta ja Maltalta. Summarum on suosittu ja luotettava lainapalvelu Suomessa. Palvelullamme on tuhansia käyttäjiä joka kuukausi. Palvelumme saa keskimääräistä korkeamman arvosanan sekä Trustpilotissa että Googlessa. Kokeile vaikka itse. Siirry osoitteeseen summarum.fi ja aloita lainan kilpailutus jo tänään. Se on täysin ilmaista eikä sido mihinkään. Ja vielä muistutuksena, ethän koskaan lainaa enempää kuin oikeasti tarvitset ja pystyt maksamaan takaisin.